Terve taas. Nyt ruvetaan käymään yksityiskohtaisesti läpi punaisen BMW:n työtä ja sitä kaikkea, mitä siihen autoon on tehty tässä vuosien varrella, koska näistä asioista ei ihan tarpeeksi puhuta. Autoentisöinti ei oikeastaan sanana kerro vielä yhtään mitään, mutta sitten kun me ruvetaan oikeasti pilkkoa sitä osiin ja kerrotaan, mitä kaikkea se voi pitää sisällään, niin mä uskon ja toivon, että tämän videon jälkeen ihmiset ymmärtää paremmin, mitä autoentisöinti voi oikeastaan äärimmillään olla. Mennäänpä asiaan. Tässähän meillä on vuosimalli 1967 oleva BMW 1600 Ti, minkä entisöinti me aloitettiin itse asiassa jo vuonna 2018. Mutta tämä on aika äärimmäinen esimerkki koko entisöinnistä. Auto on nyt tosi siisti. Mutta nyt aletaan käymään yksityiskohta kerrallaan läpi, mitä tämän siisteyden saavuttaminen on vaatinut ja mitä se pitää sisällään, millaisia työvaiheita se pitää sisällään ja niin edespäin. Tosiaan 1600 Ti on auton malli. Tuttavallisemmin yleensä puhutaan 2002 BMW:stä, mutta ihan ensimmäiset autot, ensimmäisten vuosien autot, oli 1600 kuutioisia. Ja sen takia tällainen 1600 Ti on aika harvinainen auto nykyään. 2002 Ti on huomattavasti tutumpi ja yleisempi, mutta 2002 oli sitten jo 2-litrainen moottori. Tämä on vielä 1600 moottorilla, niin se tekee tästä autosta halutun ja harvinaisen. Ja se oli myöskin syy, minkä takia tämä auto päätettiin aika huonosta kunnostaa huolimatta entisöidä. Me voitaisiin aloittaa peltiosista. Mitä kaikkea peltiosaa tämä auto pitää sisällään? Mitä kaikkea vaihdettua peltiosaa tämä auto pitää sisällään? Tämä oli ihan auton näköinen auto silloin, kun tästä alettiin entisöintyä museoautoa rakentaa, mutta toki kulunut ja elvytelty, jatkoajalle päästetty yksilö. Ne peltiosat, mitä tähän on nyt uusittu päällipuolisesti, tähän on uusittu tehdasuudet takakyljet, eli takakylki alkaa tästä kulmasta. Tuossa on sauma. Takakylkipaneeli tulee tänne oviaukon pistehitsisaumaan asti. Sen saisi vaihdettu myöskin täältä kattolinjasta, mutta se on vaihdettu muistaakseni jostain tästä alueelta, koska tämän pistehitsisauman avaaminen edellyttäisi erityistä varovaisuutta. Täällä on kuitenkin juotossauma päässä. Niin päätettiin, että kun katto on kuosissa, niin ei mennä sinne koskemaan. Mutta tosiaan apumiehen kylki on vaihdettu ja vastaava operaatio on tehty myöskin tänne kuljettajan puolelle. Molemmat takakyljet on tehdasuudet. Tehdasuudet BMW-osat ja vastaavasti myöskin tämä valojen välinen takapaneeli on tehdasuusi. Eli takakyljet ja takapaneeli on uutta tehtaan peltiä. Kuin myös takaluukku. Takaluukku on tehdasuusi, tehdasuudesta luukusta. Voisi sanoa, että tehty. Nämä tulee ilman listareikiä, niin listareijät siihen on pitänyt porata vielä. Eli käytännössä kaikki pelti, mitä takana näkyy, noin tohon saakka, on uutta. Vastaavasti kun mennään eteenpäin, niin ovet on tehdasuudet. BMW Orkkis tehdasuudet ovet kummallakin puolella. Etulokasuojat on Orkkis tehdasuudet BMW peltiosat. Molemmilla puolilla luonnollisesti kumpikin ovi, kumpikin etulokasuoja on uusittu. Konepelti on ainut osa, mikä autos on ikään kuin irtoluukuista tai irtoosista kelpuutettu sellaisenaan käyttöön.
tai sanotaan niin, että niistä osista, mitkä autossa oli tullessa, niin konepelti on oikeastaan ainut irtopeltiosa, mikä käytettiin ja mikä oli pelastettavissa. Tämä keulapala, mikä tässä on, se on tehdasuus BMW-osa, se oli toki faceliftin osa, niin munuaispelti on jouduttu muuttamaan kapealmalle munuaiselle. Tämä 02 BMWn munuaismalli vaihtuu vuonna 1973. Tässä autossa on facelift-munuaiset. Ja tässä autossa on, itse asiassa tässä on niin kuin ensimmäisen mallin munuaiset. 10 ripaset, hyvin kapealla reunalla olevat. Tällaisia oli vain ihan ensimmäisissä autoissa. Et muistaakseni 68-73 on jo pikkasen leveämpi reuna. Mutta ei missään nimessä noin leveä kuin tuossa autossa. Niin tämä on niin sanotut early munuaiset. Ja TI:ssä on myöskin tällaiset mustaripaset, maskiritilät. Nämä alumiinimaskit oli myöskin vuoteen 1973 saakka, mutta vaan TI:ssä oli tämä mustarivotus. Muissa malleissa oli täysin alumiiniväriset. Eli käytännössä kaikki peltiosat, näkyvät pintapeltiosat, lukunottamatta konepeittoa ja tietysti kattoa, niin on vaihdettu uusiin. Kaikki pelti, mitä näkyy päälle päin, lukuun ottamatta kattoa ja konepeltiä. Auton koristeosista voitaisiin puhua seuraavaksi. Auton etupuskuri oli poikkeuksellisen hyväkuntoinen. Se on kelpuutettu käyttöön ainoastaan pelkällä kiillotuksella. Toki puskurin käpyjen tiivisteet on vaihdettu uusiin. Ja sitä on fiksattu ja ehostettu. Hierottu se mahdollisimman siistiksi se kromipinta. Mutta se on oikeastaan ainut vanha kiiltävä koristeosa, mikä tähän autoon kelpotettiin sellaisenaan. Myöskin ovien pikkuikkunan kehykset ja tavallaan ikkunoiden rungot on alkuperäiset. Kiilotuksen jälkeen kelpoitettu käyttöön sellaisenaan. Mutta kaikki muu kiiltävä osa, muun muassa maskit, vasen ja oikea maski sekä keskimunuaiset on kaikki hankittu eri osoitteesta. Näitä alkupään maskeja ei oikein hyväkuntoisia missään enää liiku. Tämän auton kohdalla kävi tuuri. Toki se tuurin realisoituminen kesti tosi pitkään, mutta löydettiin kummallekin puolelle uudet maskiritilät. Toinen tuli muistaakseni ehkä Libanonista tai jostain muualta, muistaakseni Lähi-idän suunnalta. Toisesta en muista, se saattoi löytyä Euroopasta ja keskimunuaiset löytyi muistaakseni ehkä Saksan maalta. Mutta jokainen keulan koristeosa on löytynyt eri osoitteesta. BMW-merkki on uusi, Vallot et Nes nimisestä Classic BMW-varaosakaupasta Saksasta. Olen itse henkilökohtaisesti joskus siellä käynytkin. Etuvilkut on uudet. Toisen löysi auton omistaja itse jostain päin Eurooppaa ja toisen löysin minä Suomesta tehdas uuden etuvilkun. Nämäkin on aika harvinaisia nykyään ja itse asiassa Jenkeissä käytetyt, jopa keskinkertaisen kuntoiset, on aika kysyttyä tavaraa, koska jenkkimalleissa on sellaiset Amerikan säännön korkealasiset vilkut, niin nämä on siellä tosi kysyttyä tavaraa. Sivupeilit on niin sanotut Swanneck Early-mallin peilit. Näitä oli vaan, olikohan 66-67 vuosina. Voi olla, että 68kin on saattanut vielä saada. Nämä on tehdasuudet vanhaa varastoa. Toinen löytyi Suomesta, pitkälinjan BMW-harrastajalta. Ja toinen löytyi jostain päin Eurooppaa, en muista tarkkaan mistä. Ja kun tässä vielä keulan tiimoilla pyöritään, niin sisätaustapeili on tehdas uusi. Löytyi suomalaiselta toiselta pitkälinjan BMW-harrastajalta, mutta käytännössä kaikki puskuri lukunottamatta, mitä keulassa näkyy, on uutta osaa. Puskurienkin raudat on uudet. Tämä oli kasattu
faceliftin puskuriraudoilla, puskuri oli pikkasen väärässä korkeudessa, niin puhui myöskin puskurin raudat. Ja muistaakseni puskurien asennussarja on uutta osaa. Ylälista, koko lantion ympärikiertävä lista, on tehdasuusi sarja. Eli kaikki listat on uusia, mitä auton ympäri kiertää. Alaosan ruostumattomat helmalistat oli ilmeisesti autoon hiljattain silloin, kun tämä tuli, niin hankittu uudet, joten ne pelastettiin. Ne oli vaan sikafleksillä kiinni, me putsattiin sikafleksit pois. Ja tosiaan viimeksi unohtui mainita, tämä auton ulkohelma on myöskin tehdas uusi. Kun on myöskin sisähelma ja lattiat, mutta käydään lattiat ja muut näkymättömät peltiosat läpi siinä kohtaa, kun saadaan auto nosturille. Eli myöhemmin tässä videossa. Mutta tosiaan nämä rosterilistat oli hyväkuntoiset, ne kelpuutettiin kiilotuksen jälkeen. Ja alkuperäisillä kiinnikkeillä ja tiivisten nauhoilla ne on asennettu autoon kiinni. Nämä listat muistaakseni löydettiin kohtalaiset käytetyt. Vai ollaankohan me? Nyt ei pysty ihan tarkkaan edes muistamaan. Saattaa olla, että on nämäkin uusittu. Karvalistat, niin sanotut ikkunakaukalot on uudet. Pikkuikkunoiden tiivisteet on uudet. Ovien tiivisteet on uudet. Takaikkunan saranatiiviste on uusi. Takaikkunoiden sisätiivisteet on uudet. Nämä listat muistaakseni oli ongelmalliset. Me ei löydetty uusia. Me ollaan pistetty vanhat käytetyt niin hyvät kuin ollaan löydetty. Keskilista on muistaakseni uusi. Eli B-pilarin lista. Oven kahvat on tehdasuudet. Tiivisteet toki tehdasuudet. Ja täällä myöskin, täällä näkyy tää rosterilistan tiiviste, mikä istuu tonne helmaan. Se on myöskin luonnollisesti uusi osa. Oviaukkojen harmaat muovilistat on vanhat, kunnostetut, mutta oviaukon harmaan muovilistan aluskumi eli oven alatiiviste on tehdas uusi. Auton ikkunat on vanhat, auton alkuperäiset, mutta ikkunoiden tiivisteet on tehdasuudet. Niistä puuttuu vielä niin sanotut kiilalistat. Mutta tiivisteet on luonnollisesti kaikki uutta autossa. Takapäässä valojen välinen lista on tosi ongelmallinen, ei löydy uutta mistään ja käytetytkin on kiven alla. Kelpuutettiin toistaiseksi tällainen, missä on hieman naarmuja, mutta helppo vaihtaa. Siinä vaiheessa, kun löydetään parempi, niin vaihdetaan parempi tilalle. Takavalojen kehykset on tehdasuudet. Valojen rungot on vanhat, mutta kehykset, niin sanotut beselit, on tehdasuudet. Takaluukun merkit on tehdasuudet. Ja toki, niin kuin aikaisemmin jo mainitsin, niin auton kiertävä ylälista on kaikki tehdasuutta osaa. Puskurin päädyt on tehdasuudet. Puskurin keskipala on tehdasuusi. Puskurien sauma, koristekuoret on tehdasuudet. Puskurien asennussarja on tehdasuusi. Tiivisteet on tehdasuudet. Rekisterikilven valot on tehdasuudet. Ja mikä nyt on huomioarvoinen seikka, jokainen takapuskurin osa on käytännössä eri paikasta ostettu, eli se vaati aikamoista jumppaa, että ne saatiin sopimaan toisiinsa, mutta ei ollut vaihtoehtoja, niin näillä on nyt sitten menty, ja kyllähän se nyt siihen aika hyvin istuu. Polttoainetankin korkki on tehdasuusi, vanhaa varastoa, eli käytännössä tässäkin, no tietysti pakoputki ja pakoputken pää on tehdasuusi. Kaikki mitä tässä nyt näkyy, lukuun ottamatta valojen valoelementtejä, eli näitä keskiosia, niin ne on vanhat ja lista on vanha. Kaikki muu käytännössä on tehdasuutta osaa. Unohdin mainita äsken, takaluukun lukko on tehdasuusi osa. Täällä tietysti sitten takaluukun lukon mekanismit on keltapassivoitu uudelleen. Ne ei ole uusia, mutta ne on kunnostetut. Kunnostetut auton alkuperäiset osat. Valot on kunnostettu, valojen kuoret on tehdasuudet, valojen kiinnitysmuovimutterit on tehdasuudet.
Ja muistaakseni myöskin valojen asennussarja, eli nämä ruuvit on tehdasuudet. Sitten tietysti täällä, mitä kaikki näkyy, takaluukun hengitysputket on tehdasuudet. Tankkausputken kumikaulus on vanha kunnostettu, niitä ei edes uutena saa, mutta me saatiin se aika hyväksi elvytetty, siellä on vähän pölyä, mutta se on muuten aika siisti. Pohjapaneelit on tehty uusiksi. Korjaan, ne ei ole uudet, niissä on uudet päälliset, mutta rungot on vanhat. Ja täällä nyt näkyy, täältä on uusittu autosta. Nyt päästään jo niihin peltiosiin, mitkä ei näy. Koko takaluukun pohja. Voidaan se katsoa vielä sit auton alta, mutta se on uusittu. Sauma kulkee noin tuolla paikkeilla. Ja mikä siinä oli erityisen ongelmallista, niin niitä ei saanut nelisen vuotta sitten mistään uusia. Mietittiin 1,5 vuotta uutta takaluukun pohjaa. Ja loppujen lopuksi Kaliforniasta yhdeltä entiseltä pajalta löydettiin takaluukun pohja. Ja se tuli sieltä trukkilavalla takaluukun pohja tänne Suomeen. Ja sitten me saatiin auton takapää tehtyä peltiosien osalta valmiiksi, koska se takaluukun pohja piti saada ennen kuin kiinnitetään takapaneeli ja kyljet, koska se on aika tärkeä runko-osa autossa, niin odotettiin sen aikaa, että löydettiin se takaluukun pohja ja sen jälkeen päästiin pellittää auton takapää kuntoon. Sitten tietysti pyöräkotelot, niihin on tehty massiiviset ruostekorjaukset tänne, nämä kupit. Muistaakseni runko-osat on vanhat, mutta tämä peltiosa on tänne vaihdettu aika isoltakin alueelta molemmille puolille. Ja myöskin siellä on sellainen jousen tornikotelo, se on uusittu täysin, mutta voidaan sekin käydä auton alta tarkemmin sitten läpi. Eli käytännössä kaikki, mitä takaluukussa näkyy, lukuun ottamatta valojen pohjia, toisesta valosta puuttuu näköjään suojakotelo, mutta valojen pohjat ja tankkausputken kumi on vanhaa. Kaikki muu on uutta ja kunnostettua. Tässä tosiaan näkyy tämä takaluukku, tämäkin on tehdasuusi, täysin tehdasuusi osa. Saranat on myöskin tehdasuudet, mutta toki maalattu korin väri, mutta ne tulee sellaisena keltapassivoituna tai sinkittynä tehtaalta. No niin, nyt nostetaan auto ylös ja päästään tutkimaan auto alle, mitä kaikkea tänne on tehty. Ja onhan tänne tehty. Eli nyt rullataan auto alle. Mennään katsomaan, mitä sieltä löytyy. Aloitetaan takapäästä. Aikaisemmassa klipissä mä jo siitä puhuinkin, että tämä takaluukun pohja löytyi Kaliforniasta. Sitä etittiin noin 1,5 vuotta, koska sellaista ei mistään mennyt löytyä. Sitten me löydettiin yksi tällainen hiukan trukin kanssa vaurioitunut. Ei se toki enää sitä ole, mutta se oli pikkasen mutkalla. Niin siitä saatiin tehty ihan ilman, ja sekään ei ollut. Mutta nykyään näitä taas saa. Nykyään näitä saa taas uustuotantona, mutta silloin ei saanut, kun me oltiin siinä vaiheessa peltitöitä. Mutta lopulta sen löydettiin ja se on nyt sitten tosiaan uusittu. Sitten jos mennään siitä eteenpäin, niin palkki on vanhaa. Tämä perän kannakepalkki on edelleen vanhaa, mutta nämä korvat täällä, mistä auto sidotaan, on sidottu tehtaalta lähtiessä, muistaakseni johonkin junavaunuun, tai sitten se on voinut olla myöskin jossain tuotantolinjaston käytössä, niin nämä puuttu, niin nämä on tehnyt ihan metritavarasta. Nämä lenkit molemmilla puolilla. Toisella puolella se on pikkasen eri kohdassa. Se myöskin kuuluu olla eri kohdassa, mutta kummallakin puolella ne nykyään taas on. Eli takaluukun pohja ja noi sidontalenkit on uudet. Pohja on ostettu ja lenkit on tehty metritavarasta. Tankki on edelleen vanha, mikä tässä on ollutkin. Se on vaan kunnostettu. Siellä on säiliöepoksit sisällä ja se on maalattu sen jälkeen epoksilla ja puolhimmel polyuretaani mustalla RAL 9005 sävy. Pakoputki on muistaakseni uusi OEM vanhaa varastoa. Ja siinä rupeaa oikeastaan olemaan kaikki takapään osat. Takapuskuri käytiinkin jo aikaisemmin läpi. Eli siirrytään taka-akselille.
Sivoitaisiin aloittaa oikeastaan tuosta taka-akselin apurungosta, eli poikkipalkista. Tämähän on alkupään 02 auto, niin tässä on niin sanottu long neck. Perämurikka vielä, mitä oli vaan ekoina vuosina käytössä. Eli tämä perämurikan kuori on tosi pitkä. Niin tämä taka-apurunko on erilainen kuin uudemmissa. Se alkuperäinen taka-apurunko oli tosi mätä, ja niitäkään ei meinannut silloin Suomesta löytyä, niin tämä on myöskin tämä apurunko. Tilattu muistaakseni, kyllä se muistaakseni Kaliforniasta tuli sekin. Siellä on pikkasen, jos ei nyt enemmän tarjontaa, niin ainakin se tarjonta, mitä siellä on, niin se ei ole niin klassisesti ruostunutta kuin meillä täällä Suomessa. Niin se on myöskin tilattu ulkomailta. Sitäkin jouduttiin etsiä useampi kuukausi. Takatukivarret on tämän auton alkuperäiset. Ne on hiekkapuhallettu ja pulverimaalattu, kuin myös toi apurunko, mikä on ulkomailta tilattu, niin ne on samana pakettina pulverimaalattu. Ja vetoakselien rungot on alkuperäiset, ne on toki kunnostettu. Niveli ei ole uusittu, mutta ne on muuten kunnostettu. Kunnostettu ja pistetty uudet rasvat ja katsottu, että kaikki on kondiksessa, ettei ole liikaa kulumaa ja muuta vastaavaa. Takajouset on auton alkuperäiset, ne on hiekkapuhallettu ja pulverimaalattu puolihimmel mustalla. Ja jarrukilvet on muistaakseni auton alkuperäiset. Ne on hiekkapuhallettu ja pulverimaalattu. Sitten kaikki tämä tällainen pulttihardware ja muuta vastaavaa. Niin muistaakseni nämä vetoakselien kiinnityslevyt, ne on tämän auton vanhat ainakin pääasiassa. Voi olla itse asiassa, että mä olen muutaman joutunut tekemään itse, kun on puuttunut. Sitten on keltapassivoitu uudelleen. Perän keltapassivoidut pultit on tilattu uutena sarjana. Ne siis ei ole meidänkin pinnoittamia. Ja perämurikka on Suomessa huollettu. Se on ollut täysin auki ja siitä on vaihdettu tarvittavat osat, laakerit ja muuta vastaavaa. Ja perän kannake on auton alkuperäinen. Se on hiekkapuhallettu, pulverimaalattu ja sinne on laitettu uudet puslat. Siinäkin mä muistan, että ne puslat, ne ei todellakaan sopinut tuonne reikänsä, että siinä oli useamman kymmenyksen ero, että jos me oltaisiin ne väkisin sinne prässätty, niin jotain olisi mennyt rikki, niin mä muistan, että mä autotalliolosuhteissa sorvasin noista puslistaan, puslien teräsrungoista pikkasen pois, että me saatiin ne sinne mahtumaan. Sitten täällä on vetarien niin sanotut ulkotumpit, mitkä menee tukivarren laakeroinnista läpi. Täällä on tällainen kaulus, tällainen suojakaulus, mikä ikään kuin pölysuoja laakeri ja pitää vaseliinit sisällä, niin nämä osoittautuivat todelliseksi ongelmaksi. Nämä on aina autoista ruosteessa. Me ei löydetty mistään uusia, niin nämä on sorvaamalla tehty nämä holkit. Pölysuojukset, näin voisi sanoa. Ne on alun perin pellistä prässätty, mutta me ollaan teetetty ne sorvaamalla alkuperäisen mallin mukaan. Eli ne on myöskin jouduttu tekemään tyhjästä. Luonnollisesti kaikki jarruosat, mitä tuolla on, niin ne on uutta ja laakerit on uutta. KYB-niskarit on uudet. Kaikki kumiosat täällä, jousien päätykumit, pohjalyöntikumit on uutta. Jarruputket on tehdasuudet, BMWn alkuperäiset, ne tulee muuten suoraan, ne pitää taivuttaa autoon. Kaikki tällainen on uutta. Takavakaaja on alkuperäinen, se on puhallettu ja pulverimaalattu. Koiranluut on uudet. Koiraluiden kumit on uudet. Siinä rupeaa taka-akseli aika hyvin ole käyty läpi. Toki vielä sitten toi taka-apurungon päätypuslat. Nämä nyt on Pemaris muutenkin klassinen paikka. Nämä on kulutustavara, nämä on usein huonossa kunnossa ja huonontaa auton ajo-ominaisuuksiin, niin ne on tietysti luonnollisesti myöskin uusittu. Sitten voitaisiin mennä pakoputkeen eteenpäin. Tämä oli toki, saattoi olla niin, että tämä olikin ihan uusi. Mutta väliputki on New Old Stock. Vanhaa varastoa, niin kuin näkyy, siinä on hiukan säilytyskulumaa, mutta tuollakin alkuperäisen tarran jämät vielä paikallaan. Se on vanhaa varastoa, mutta kuitenkin tehdas uusi osa. Kardaniakseli on auton alkuperäinen, kunnostettu, maalattu ja uudet rättinivelet. Tässä ekamallin 02:ssahan on 3 rättiniveltä. Tuolla on yksi keskilaakerissa, mikä toki on myöskin uusittu. Sen jälkeen on yksi ja sitten vielä vaihdelaatikon päässä on yksi lisää. Siinä alkaa oikeastaan olla auton
tekniikka ja mekaniikka näillä tosin käyty läpi. Tuonne voitaisiin kurkata vielä tuo taka-akselin tukirauta, mikä löytyy molemmilta puolilta. Niin nämäkin oli, nämä on auto alkuperäisen, mutta muistaakseni niitäkin mä olen, niissä oli jotain halkeamia kolhuja, jotain hitsaustyötä ja viimeistelyä mä niihin tein ennen puhallusta ja pulverimaalausta. Mutta ne on myöskin kunnostettu, taivutettu takas suoraksi, tehty tavallaan alkuperäistä vastaavaksi. Mutta tämä on niinku tärkeä osa taka-akselin lisätuentaa. Tässä autossahan nämä oli kaikki ruostunut pohjasta irti nämä tukirautojen kiinnityspisteet. Ja nyt voitaisiin seuraavaksi mennä sitten tämän auton pohjan puolen peltitöihin, kun ollaan täällä sanotaan auton keskilinjan just takapuolella, niin voitaisiin ruveta käymään peltitöitä läpi. Tämä keskitunneliosa autoa, mikä näkyy täällä tavallaan apurungon alla, se on melko pitkälti alkuperäistä, mutta jossain näillä paikkeilla kulkee sauma, kaikki lattiat on vaihdettu, apumiehen takalattia, apurungon kiinnityspisteet, nämä kotelot on uutta, sisähelma on uusi, kotelon pohja vahvikelevy on uusi, koteloiden sisällä olevat apurungon kiinnitys, tavallaan holkit, mihin pultti tulee läpi, ne on sorvattu uudet ja painettu paikalle ja hitsattu nippuun. Kaikki tämä, mitä täällä näkyy, on uutta. Käsijarruvaijerien suojaputket on tehty metritavarasta uudet, ne oli katkennut ja halki ja vaikka mitä. Mutta about niin, että tämä alue tässä on täysin uutta, sisähelma on uutta. Kaikki tuossa oikeastaan C-pilarin alla oleva rakenne, mikä ei edes tänne enää näy, on uutta. Tämä kaikki reunus täällä, pyöräkotelon reunus on uutta. Aika iso osa takaluukun hattuhyllyn aluspohjaa on myöskin tehty uusiksi. Sisälokasuojat on pitkältä matkalta uudet. Ja tuolla, missä puhuttiinkin aikaisemmassa videossa, niin tuolla näkyvä jousitornin kotelo, mikä tuolla näkyy, se on myöskin uusittu täysin. Eli oikeastaan aika pitkälti kaikki, mitä täällä nyt näkyy, on uusittu kokonaan. Tämä osa autoa, missä näkyy tämä rivotus, tämä on niin kuin tavallaan etupenkkien alla. Tämä on hyvin pitkälti alkuperäistä, mutta kunnostettu, koska penkkien kiinnitysraudat on ollut irti. Jossain näillä paikkeilla kulkee sauma, eli jokainen lattian pohja on vaihdettu. Apumiehen takalattia, apumiehen etulattia, kuskin etulattia, kuskin takalattia, kaikki on uusittu. Kardaanitunneli on hyvin pitkälti vanhaa, mutta toki se lattian sauma menee jonnekin tänne tunnelin puolelle asti. Niin hyvin pitkälti iso osa lattiaa on vaihdettu. Ja niin kuin aikaisemmin mainittiinkin, tämä nyt näkyy ehkä paremmin, niin sisähelmat on uusittu kokonaan, ulkohelmat on uusittu kokonaan. Kaikki mitä helmojen sisällä näkyy on uusittu kokonaan. Apumiehen runkoaisa, muistaakseni apumiehen runkoaisa, on kunnostettu, se on irrotettu autosta, kunnostettu pienet alkavat ruosteet, hapotettu, putsattu ja korjattu ja liitetty takaisin autoon. Kuskin puolen runkoaisa, se mä olen tehnyt täysin metritavarasta, tähän ei saanut silloin mitään, nykyään mun mielestä runkoaisoja saa taas, mutta on tehty metritavarasta täysin nollasta jonnekin tonne etuapurunkon kiinnityspisteelle saakka, eli tää on mun täysin käsin tekemä tää kuskin puolen runkoaisa. Sitten toki tosiaan niin kuin tämä, kaikki mitä tässä nyt näkyy, tämä on uutta, tämä on uutta. Täällä jossain kulkee sauma. Tämä pedalboxin pohja on hyvin pitkälti tehty uusiksi. Pedalbox ostettiin kunnostettuna joltain ulkomaalaiselta ulkopuoliselta toimijalta. Joku ehkä yksityishenkilö, joka näitä kunnostaa. Se löytyi valmiina. Eli siinä rupeaa aika pitkälti olemaan peltityöt käyty läpi niin kuin näiltä osin, mitä tähän nyt on, tähän saakka auto on tultu. Sitten täällä oli vielä keskitunnelissa jotain ihmeellisiä reikiä ja muuta vastaavaa, että ne mä olen myöskin sitten kunnostanut. Kaikki peltityöt on tehty luonnollisesti siten, että mistään ei nyt oikeastaan näe. Tai on pyritty siihen, ettei kauheasti näkisi, että pohja on korjattu. Että todelliset bemaritietäjät tietää, että tässä kuuluisi olla siis liimattavat tehtaan maalaus. Korkit, ikään kuin kun tätä on ajettu linjastossa läpi, niin mä oon käsittänyt, että se korkki, mikä tähän on jälkeenpäin liimattu, siitä ikään kuin siitä reiästä valutetaan joku, kenties joku maalikäsittely tai muu ulos, mutta näissä korjauspaloissa ei ole enää sitä reikää, niin me pidettiin tätä ikään kuin upgradeina, että me ei lähdetty tätä avaamaan sen takia, että me saadaan tähän se
korkkiratkaisu, mikä on kuitenkin sitten ehkä auton kestävyyden kannalta huonompi vaihtoehto. Niin se on pieni muutos nyt alkuperäiseen, mutta toki tämä on täysin alkuperäisen näköinen, ainoastaan sillä erolla, että tässä ei nyt ole sitä saumaa näkyvissä. Otettiin rengas pois, että päästään oikein tänne pyöräkotelon puolelle katsoa, että mitä tänne on tehty. Täällä on ehkä yksi auton mittavimpia peltitöitä, mitä on tehty. Oikeastaan aika pitkälti tämä, mitä tässä nyt näkyy, tämä iskaritornin alue. Sitä ei ole kauheasti tarvinnut korjata. Mutta toki tuo iskaritornin yläosa, eli niin sanottu konehuoneen päällipellitys, se on jouduttu uusimaan. Mutta sitten kaikki muu, mitä täällä näkyy. Tämä osa täällä on lokasuojaa, mutta tämä pelti on lokasuojan kiinnityspelti, se on uusittu kokonaan. Toi, mitä tuolla näkyy, missä on toi kananmunamuotoinen upotus, se on keulapalaa, se on uusittu kokonaan. Kaikki tämä, mitä täällä on, tää oli ihan sellaista niin sanottua pulunpaskasaumaa. Tää oli ihan korjattu keskinkertaisesti joskus aikana. Niin tää oikeastaan niin kuin kaikki, mitä tässä näkyy, tästä tänne, on tehty uusiksi. Tää sauma on hyvin pitkälti korjattu uusiksi. Täällä oli vaan sellaista ihan kauheata saumaa ja peltejä päällekkäin, niin tämä osa on uutta. Hyvin pitkälti tosta alaspäin kaikki on uutta. Tää reuna on tehty tyhjästä ehkä tonne asti. Täällä on sellainen kotelo tai reuna. Tämä pelti on uutta, eli niin sanottu C-pilarin sisäpelti, se on kokonaan uusi. Tää C-pilarin tukikotelo on kokonaan uusi. Luonnollisesti kaikki, mitä tuolla ylhäällä, mitä me nyt ei edes nähdä, on tehty uusiksi. Ja täältä päästäänkin sitten tänne niin kuin sisä- ja ulkohelman saumaan, lattian saumaan. Tässä kuuluu olla tällaiset. Nämä liittyy kans auton valmistusprosessiin tehtaalla. Mä käsittäisin niin, että tästä joku tuotantolinja ottaa kiinni ja vetää kori eteenpäin. Niin nämä puuttu kaikki. Me ollaan malliautossa katsottu, millaiset nämä kuuluu olla. Ja nämä on metritavarasta tehty uudelleen. Se tulee tänne. Tänne täällä on pistehitsiä ja sellainen tukilappu vielä kiinni, että nämä kuuluu olla täällä. Ei niitä koskaan enää mihinkään tarvita, mutta ne kuuluu olla. Ja tällaiset löytyy myöskin uudemmista bemareista, muistaakseni E21 ja myöskin E30 ja E28. Pikkasen erinäköiset, mutta erityinen huomio, nämä ei ole tunkkauspaikat. Varsinkin E30 ja E28, ne näyttää tunkkauspaikalta, mutta niitä ei ole tehty tunkkaamiseen ja ne ei myöskään sen takia kestä tunkkaamista. Ja sen takia 80-luvun BMW:t on yleensä pyöräkotelon takaa, eli niin sanotusti jalkatilan etuosasta ruosteisia, koska näistä ei kuulu tunkata, ja kun näistä tunkataan, se ei kestä sitä, pelti taittuu, maali irtoo, ja siitä alkaa ruostuminen. Mutta oikeastaan kaikki tämä, mitä me nyt nähdään, kaikki tämä tässä on oikeastaan vähän isommaltakin alueelta, on tehty täysin uusiksi. Siinä näkyy nyt lokasuojan helman osuus. Muistaakseni mä tehdasuutta lokasuojaakin jouduin trimmaamaan, että me saatiin se istua hyvin, koska se oli pikkasen liian korkea. Bemarin orkkispeltiosatkaan ei ihan täysin laadultaan ole huippuluokkaa enää nykyään. Mä en tiedä, mitä ne on ollut 80-luvulla, kun mä oon silloin ollut vielä lapsi, enkä tehnyt peltitöitä. Mutta ei ne ainakaan täydellisiä ole. Mutta tosiaan tässä on lokasuoja tulee ikään kuin sauman jatkeeksi. Sen kuuluu istua helman kanssa hyvin. Sitten tuolta alkaa helman kantti ja sitten siellä on sisähelma kiinni ulkohelmassa ja myöskin lattia liittyy siihen helmojen rakenteeseen ja tunkkauspaikat. Nämä tulee itse asiassa korjaushelman mukana, niin nämä on myöskin uusittu, nekin puuttu autosta täysin. Tästä voitaisiin samaa nyt käydä läpi. Eturipustus, apurunko on vanha. Se on hiekka puhallettu, siihen on tehty vahvikehitsaukset. Mä vahvikehitsaan aina näistä tämän kuskin puolen moottorin korvakon. Se on sellainen paikka, mikä helposti halkeaa ja repee. Niin yleensä ne, tämä olen niitä useamman tehnyt. Tähänkin autoon tehtiin se vahvikehitsaus. Se ei näy päälle päin, kun siellä on ohjaussimpukka just sitä korjauskohtaa vasten. Mutta apurunko on vanhaa, se on hiekka puhallettu, maalattu. Molemmat hinauslenkit puuttu, ne on tehty metritavarasta uudestaan, sekä tämä että tuo kuskin puoli. Vakaaja on vanha, hiekka puhallettu, pulverimaalattu. Alatukivarret on uudet, niitä saa uutena BMW-osana, niistä tulee puslat mukana.
Luonnollisesti kaikki huolto-osat on uutta. Olka-akselit on vanhaa, kääntövarret on vanhaa. Ne on kunnostettu, puhallettu, pulverimaalattu. Molemmat jousilautaset oli mädät, ne on irrotettu, vaihdettu ehjiin. Ja jouset on vanhaa, ne on hiekkapuhallettu, pulverimaalattu, kuten takanakin. Sitten siellä on KYB:n uudet iskaripatruunat sisällä. Ja tietysti kaikki huolto-osat on BMW-orkkisosaa, suojakumit, ne kuuluu tuonne yläjousilautaseen pingotettuna paikalleen. Ja kaikki pohjalyöntikumit ja muuta vastaavaa, niin kaikki on uusittu uusiin orkkisosiin, myöskin iskarin yläpäät on uudet ja kaikki täällä on suoja. Tuo näkyy pikkasen jousen ja yläpään välistä vaimennuskumia, niin kaikki tällainen huolto-osa täällä on uutta. Ja tietysti kaikki tämä keltapassi voitu tavara. Muistaakseni meidän teettämää keltapassivointia ettei tullut. En muista, osa tuotteista on tullut, esimerkiksi koiraluut on tullut uutena, mutta osa on myöskin vanhaa kunnostettua. Et koko etuakselisto on huolettu täysin ja kunnostettu. Jarrukilvet taisi olla sellainen artikkeli, mitä ei uutena enää saanut. Me ollaan löydetty ehjät käytetyt, ne on myöskin puhallettu ja maalattu kuntoon. Ja raidetangot on luonnollisesti uutta. Välitanko on uusi. Ja mitäköhän muuta. Tietysti kaikki nivelet on vaihdettu uusiin. Pedalboxin eli polin asetelman päälle tuleva äänieriste kumi on uutta. Tämä vaijeri toki kuuluu tonne, näin. Se on vielä asentamatta. Tämä on uusi. Sitten täällä näkyy firewallin eli tulipellin ääni- ja lämpöeriste. Se on uusi. Mutta tänne me ollaan upgradeattu. Täällä näkyy korissa sellainen vahvikepala, vähän kilpa-autotyyppinen vahvikepala, mikä saatiin tonne piilotettua vahvistamaan koria, mutta se ei kuitenkaan näy, että auto on muokattu, niin se on myöskin pieni modifikaatio. Ja toki tämä on uusi tämä eriste, ja näitä saa edelleen BMW:ltä. Tai ainakin viimeksi kun kysyin, niin sai uutena. Jarrusatulat on tehdasuudet. Ne me ollaan vaan maalattu ikään kuin, miten se nyt sanoisi, valuradan värisellä teollisuusmaalilla puolihimmeellä, ettei ne lähde ruostumaan, että se pysyy siistinä. Niillä on tehty vaan se muutos, koska ne oli maalaamattomalla pinnalla, niin ne olisi tosi äkkiä mennyt kamalan näköiseksi. Jarruputket on täälläkin kaikki uutta. BMW-orkkisosaa. Mainitsen vielä kerran, että tulee tosiaan suorana metritavaraan. Se täytyy kaikki taivuttaa tänne. Kaikki nämä putkien kiinnityspellit ja muut, ne on uutta. Jarruletkut on uutta. Täältä nyt vielä kun nähdään, niin etupuskurien raudat, mistä aikaisemmin taisinkin jo mainita, niin nämä on tehdasuudet osat, koska tässä oli faceliftin puskuriraudat. Ei istunut siten kuin kuuluu, niin nyt se istuu juuri niin kuin kuuluukin. Mennään takaisin vielä auton alle. Täällä on nyt sitten, voitaisiin nyt vaikka katsoa, kun peräkin katsottiin, niin vaihdelaatikko on auton alkuperäinen nelivaihteinen. Sen on lepsämäläinen spesialisti huoltanut ja koeajanut. Koeajanut koepenkissä, että kaikki vaihteet toimii. Siellä on pieni öljytippa näköjään, pikkasen tihkuu jostain, mutta uskon, että vuoto loppuu, kun auto pääsee käyttöön. Etuputki, pakoputken etuputki on new old stock, vanhaa varastoa. Siellä on BMW Orkkis tarrakin paikalla vielä, niin kuin näkyy, niin on vanhan tyylin BMW Original Taille tarra. Eli tällaisia vanhoja löydöksiä, mitä nyt ei kauhean helposti mistään enää löydä. Mutta nyt me ollaan sellaisessa paikassa, missä on hyvä käydä läpi tällainen klassinen ongelmanratkaisupaikka, mitä museoautoissa tulee. Täällä on pakoputken etukiinnike, mikä tulee vaihdelaatikkoon kiinni. Tämä rauta on ihan ok. Mutta tämä rauta, mikä mä tilasin BMW:ltä orkkiksena, tämä ei sopinut autoon. Tämä kulma oli väärä, niin mä olen tämän avannut tästä välistä, ottanut sieltä slice, ei kun korjaan, ottanut sen auki, taivuttanut oikeaan kulmaan, tehnyt samanpaksuisesta tavarasta slicein väliin, hitsannut tikillä nippuun, hionut sileeksi ja maalannut mustaksi, jotta se sopii sinne kuten kuuluu. Mä en edes tiedä, miksei se sinne sopinut. Eikä nyt aina ole ihan kauhean tarkoituksenmukaista edes lähteä miettimään, että miksei se sopinut. Me tilattiin osa, se ei sopinut, se piti saada sopimaan. Mutta tollaisenkin paikkaan menee useampi tunti, kun se tehdään asianmukaisesti.
Ja ei se haittaa, jos meillä on yksi tällainen kohta, mutta kun me rakennetaan koko auto nyt tällä tyylillä, niin kuin tämäkin on tehty, niin tällaisia ongelmanratkaisupaikkoja tulee kymmeniä, ellei satoja, niin se kertaantuu monenkertaiseksi se työn määrä. Ja se on aina jostain pois. Se on pois lompakosta, se on pois käytetystä työajasta tai jostain muusta vastaavasta. Mutta tämä on ihan tyypillinen esimerkki siitä, millaisia ongelmanratkaisutilanteita museoauton tekemiseen tällä tasolla takuulla törmää. Tällä seudulla meillä ei oikeastaan nyt sitten enää ole muuta kuin vaihdelaatikon kytkinkopan alasuojapelti, muistaakseni vanha, mutta pulverimaalattu ja kunnostettu tehdasuusi kytkimen työsylinteri. Ja täällä on auton yksi harvoista tuning-osista punottu kytkinletku. Se haluttiin upgradea. Se itse asiassa parantaa vähän kytkin tuntumaa, kun letku ei pullistele turhia. Niin se on oikeastaan auton ainut tällainen NS-upgrade tuning-osa. Sitten meillä tosiaan tämä alkuputki, mikä katsottiinkin, niin täällä on sitten kunnostettu pakosarja, missä on sitten kuparimutterit niin kuin kuuluu olla, niin kuin tehtaaltakin on. Mutta nyt me ollaan aika pitkälti käyty tämän auton konehuoneen, mitä sanotaan kardaanitunnelin etuosan seutu, aika laajamittaisesti läpi. Siinä on nyt se pakosarja, mikä aikaisemmin jo mainittiinkin. Pakosarja on myöskin kannes kiinni uusilla pinnapulteilla, uusilla kuparimuttereilla. Ja pakosarjan päällä on tehdas uusi lämpösuojapelti kiinni kuparisilla M6-pulteilla. Kone on täysin kunnostettu lepsämäläisen spesialistin toimesta. Lohkomaalattu valuradan värisellä maalilaitteeseen ruostu. Uudet vesiprikat. Muistaakseni löytyy uusi kampiakseli. Ja monennäköistä muuta uutta. Auton moottori tehtiin täysin uusiksi alkuperäiseen lohkoon. Ulkopuolisia osia ei kauheasti ole uusittu, ne on vaan kunnostettu, mutta sisältä löytyy paljon sit uutta osaa, koska haluttiin, että auton moottorista tulee takuulla luotettava ja toimintavarma. Moottorin korvat on auton alkuperäiset kunnostetut, moottorin kumityynyt on uusittu, apusimpukka on vanhaa, mutta sen kiinnitysosasarja on tietysti täysin uutta. Ja täältä päästään simpukan puolelle. Se vahvikehitsaus on nimenomaan nyt tämän plotin takana, mikä tässä näkyy. Se ei näy enää tänne päin, mutta siellä on vahvikehitsaus ja siellä on simpukka. Tähän autoon oli vaihdettu uudempi simpukka, niin me etsittiin tähän Period Correct simpukka samalla vuosileimalla kuin autokin on. Niin se on myöskin nyt sellainen, mikä tässä autossa kuuluu olla. Siinäpä pääpiirteittäin. Kaikki, mitä me nyt täältä voidaan ja mitä meidän täältä kannattaa käsitellä, voitaisiin seuraavaksi siirtyä auton keulaan ja konehuoneeseen. Sillä aikaa, kun Kalle laskee, niin tässä voitaisiin käydä läpi esimerkiksi tämä konepeliseutu. Tällaisen BMW:n konepelti ja sen säätäminen hyvin istuvaksi, se on niin kuin todella laajamittainen prosessi, koska se pelti muuttaa muotoaan. Kun vedetään salpa kiinni normaaliautoissa tai yleensä autoissa, kun sä avaat konepellin, niin se vaan vapauttaa jousen ja sieltä irtoaa tuulihaka, missä saat sen nostettua ylös. Et konepellin tavallaan asemointi ei muutu, kun se laitetaan kiinni, mutta näissä autoissa sellainen vipu, mikä vetää vaijerin ja niin sanotut kynnet painaa konepellin kiinni, niin se muuttaa heti sen pellin asentoa. Ja sitten kun on tällainen pelti vielä, että se taittuu ikään kuin kylkilinjan yli ja jatkaa kyljen jakosaumaa, niin nämä on niin kuin todella herkkiä sille, että asiat muuttuu herkästi ja se, että me saadaan ne niin kuin oikeasti istumaan hyvin, vaatii aika paljon toimenpiteitä, koska kun se salpa vedetään kiinni, niin pelti ikään kuin muuttaa vielä muotoaan sen jälkeen. Niin se, jos me verrataan, että me pistetään vaikka 80-luvun Datsunin tai Nissanin konepelti istumaan hyvin tai 911 sen Porsche, niin tämä auto vaatii moninkertaisen työn siihen, että me saadaan siitä yhtä laadukas. Mitä nyt useimmat autot on jo suoraan tehtaalta. Ja nyt me mennäänkin avaamaan se salpa, niin näette myöskin, miten se salpa toimii. Eli täältä löytyy vipu, mikä on myöskin, näytäs Kalle valoa vähän, mikä on myöskin alkuperäinen sama vanha, mutta sekin on kunnostettu. Vipun varsi otettu pois ja se on keltapassivoitu, pinnotettu uudelleen.
Nyt me väännetään tästä vivusta näin, niin konepellin salpa aukeaa. Ja näin me nostetaan pelti ylös. Tämä mekaniikka pitää pellin ylhäällä. Täällä on jousi, kierrejousi sisällä täällä tangossa. Tämäkin on aika herkkä toiminnaltaan, mutta tämä on nyt sitten se, mikä lukitsee konepellin. Tämä rullapaketti kääntyy ja ohjaa tänne ja sitten tuolta tulee kynsi, mikä vetää sitten taas tonne vasten. Tämä on aika monimutkainen systeemi loppujen lopuksi. Kaikilla näillä kumeilla, toppareilla ja muilla vastaavilla on suuri merkitys. Ja iso osa pellin istuvuutta liittyy kaikkiin näihin osiin. Aikaisemmin puhuttiin siitä lokasuojan pyöräkotelon yläosasta ja konehuoneen pellityksestä, niin tämä on nyt sitä osaa, se lokasuojan kiinnityspelti, mikä näkyy altakin, me ollaan nyt toki toisella puolella, niin se on tämä pelti täällä, mikä näkyy tänne. Nämä on hyvin pitkälti alkuperäistä, mutta kyllä niissäkin ruostet oli, ne on korjattu, ja koko tämä reuna esimerkiksi on puuttunut tästä, niin, tai se ei puuttunut, se oli tosi huonossa kunnossa, niin mä olen tästä esimerkiksi irrottanut tämän koko palan, korjannut sen pöydälle ja hitsannut takaisin autoon. Tämä on hyvin pitkälti koskematonta. Tämä oli aika hyvin säilynyt, se ei ollut kauheasti ruosteessa, mutta sitten täällä iso osa tätä peltiä on korjattu. Muistaakseni mä oon tämän sikkauksen tehnyt tyhjästä tälle puolelle, koska ihan ensimmäisissä autoissa on erilainen tämä konehuoneen pellitys. Mä voin itse asiassa näyttää facelift-mallin pellityksen, kun meillä sellainen auto täällä on. Niin kattokaa nyt tarkkaan, millainen tämä muotoilu on tässä. Että tässä on kaksi pitkittäissikkausta. Muistaakseni vuoteen 68 saakka vai 69 saakka tämä auto on 67 ja 66 tämä automalli ensi esiteltiin. Niin mennään nyt katsoa seuraavaksi, millainen se on myöhemmissä autoissa. Eli tässä me nyt nähdään, tämä sikkaus on samanlainen faceliftissäkin, mutta se ei mene enää tänne asti. Ja tuo puuttuu toinen sikkaus. Tähän on tullut poikittaissikkaukset, mitkä mä luulen, että on liittynyt sen ajan törmäysvaikutuksen tai muuhun vastaavaan. Mä luulen, että on turvallisuusupgrade. Mutta tämä on erilainen ja ihan ekoisautoissa se oli vaan tollainen kuin tuossa punaisessa. Ja nyt pitää erityisesti mainita, että esimerkiksi tehtaan entisöimässä, mikä me ollaan käyty katselmoimassa vuonna 2017, kun me tätä projektia oltiin aloittamassa, niin me oltiin BMW-tehtaalla katselmuksessa katsomassa tällainen samanlainen auto, samaa vuosimallia, niin tehtaan auto on entisöity faceliftin keulan peltiosilla. Sekin on tosi korkealaatuisesti tehty auto, mutta siinä on juttuja, mitkä ei täsmää, mitkä ei ole period correct siihen vuosimalliin. Ja me otettiin erityisesti niistä kiinni, me haluttiin tästä autosta mahdollisimman hyvä kaikilta niiltä osin, mitkä on niin kuin vuosimallin tai jopa kuukauteen liittyvää. Ja että me haluttiin olla varmoja siitä, että auto on takuulla period correct kaikilta näkyviltä osin vähintäänkin ja aika pitkälti myöskin kaikilta muilta osin. Sitten voidaan ruveta käymään laajemmin läpi tätä konehuonetta. Tämä salpa, se on vaan mekaanisesti, visuaalisesti fiksattu erään BMW-harrastajan toimesta. Hän koki kunnia-asiakseen kunnostaa tämän mekanismin. Nämä rullat on tehdasuudet. Ne on vaan vaihdettu tänne päihin. Ruuvit on keltapassivoitu uusiksi. Vaijeri on uusi. Muistaakseni nämä muoviosat ehkä oli myöskin uutta. Tuolla on nyt vähän pölyä, älkää välittäkö siitä, mutta vedenpoisto kaukalo, kumitorvet on uudet. Ne torvet näkyy myöskin täällä. Ne on täysin uudet. Tuo näkyy myöskin se äänieriste, mitä katsottiin jo auton alla. Tämä on osa sitä poljin asetelmaa. Tämä tulee aina pakettina. Se on kunnostettu pulverimaalattu. Ja muistaakseni mä pulverimaalasin se vielä uusiksi, kun siinä oli jotain pieniä vaurioita. Jarruvalokytkin on uusi. Tämä jarrutehostin on kunnostettu. Ja täälläkin me törmättiin ongelmaan. Jostain syystä jarrutehostimia oli mahdollista kasata siten, että jarrutehostin ja tämä vivusto ei sopinut toisiinsa. Mä etsin vuorokauden tyyliin sitä vikaa, että miksi jarrut on päällä koko ajan, niin tuolta piti sellaisesta pienestä vivusta hioa hiukan sitä reunaa pois, koska se vivun nurkka ikään kuin se haarukan syvyys oli, tämä haarukka, mikä tämä näkyy, tämä keltapassivoitu haarukka, niin sen haarukan kidan syvyys oli liian matala tähän tietyn malliseen, tietyn vuosimallin jarrutehostimen varteen, niin
Tällainenkin ongelma piti vaan selvittää, että mistä se johtuu. No se ongelma selvisi ja me löydettiin siihen ratkaisu. Mutta kyllä siinä vähän rapsuteltiin päätä, että mikäs tässä nyt on ongelma, kun kaikki pitäisi sopia toisiinsa, mutta kuitenkaan jarrut ei toimi. Niin tosiaan nämä on kunnostettu, pääsylinteri on uusi, säiliö on uusi, letkut on uutta, putki on uutta. Tässä näkyy tämä keulapala, niin tosiaan tässä kulkee sauma. Tämä on kaikki uutta nytten, mitä tässä näkyy. Oikeastaan hyvin pitkälti kaikki. Umpiot ja muut me on jo käyty läpi. Konepelti oli vanhaa. Myöskin tämä sankamekanismi on vanhaa, mutta kunnostettu. Syyläri on auton alkuperäinen. Siinä oli 6-7 vuosileima. Me ei ostettu uutta syyläriä, vaikka sellaisen olisi saanut. Me kunnostettiin tämä Raisio jäähdyttimessä. Tehtiin uusi kenno vanhoihin päätyihin. Niin saatiin säilytettyä auton alkuperäiset syylärin päädyt ja silloin se on myöskin period correct tähän autoon. Raisio jäähdytin on tehnyt tosi korkealaatuisia syyläreitä. Mä olen teettänyt muihinkin autoihin. Silloin se on takuulla sellainen, että se sopii autoon ja auton tavallaan konehuoneen visuaalinen ilme säilyy sellaisena, kun sen kuuluukin säilyä. Pyyhkiöiden vivustot on purettu osiin. Pyyhkiön varret on sähkösinkitty uudelleen kirkkaiksi. Ne oli tehtaalta kirkkaat, niin ne on, ainakin tässä autossa ne oli kirkkaat, niin niitä ei ole keltapassivoitu, vaan niistä on tehty kirkkaat. Siellä on hyvin pitkälti vaan kunnostettu kaikki vanha olemassa oleva johtosarja, siitä on rakennettu uusiksi, tämä mikä täällä näkyy. Sitten tuolla näkyy, tuolla sanotaan pellityksen uumenissa näkyy alkuperäinen auton, tai siis näkyy auton lämmityksen puhaltimen moottori ja kotelo. Se on näissä autoissa yleensä suuri ongelma, jos halutaan korkealaatuinen toteutus. Ne puhaltimen kotelot on yleensä rikki, ne on halki, ne on monessa osassa. Niin tähänkin autoon on tämä sama lepsämäläinen kaveri. Kaveri Tuomas Vaaranta on kunnostanut tämän lämpärin, lämmityslaitteen, jos näin voi sanoa. Se on kunnostettu täysin. Muistaakseni tämäkin tehtiin useamman auton osista, että saatiin siitä hyvää. Se vaatii liimailua, muovihitsailua ja muuta vastaavaa. Että sitten saadaan hyvää. Yleensä varsinkin toi ritiläverkko, mikä tuolla näkyy, niin se on yleensä rikki. Mutta nyt meillä on tässä autossa se täysin kunnossa oleva ja ehjä. Ja siinä on myöskin uusi johtosarja rakennettuna. Kuten on myöskin auton koko johtosarja saman herrasmiehen toimesta kunnostettu. Hyvin suuri osa johtosarja on auton, tai siis sanotaan niin, että johtosarja on auton alkuperäinen, mutta siitä on suuri osa johdoista uusittu. Koko johtosarjan purettu osiin, pesty, tarkastettu, poistettu hapettumat, tarkistus mitattu ja rikkinäiset johdot korvattu uusilla. Ja sen jälkeen se on punottu tehdastyyppisesti näin uudelleen tällaisen eristysnauhan alle, niin kuin se tehtaaltakin on alun perin ollut. Ja tosiaan moottori oli myöskin hänen kunnostamaa. Tähän autoon oli vaihtunut jossain vaiheessa Solexin uudemmat tuplakaasuttimet. Tähän etsittiin Solex PHH, mitkä tähän kuuluu. Niin nyt tässä autossa on myöskin sellaiset kaasuttimet, mitä tässä on uutenakin ollut. Että tämä on harvoja autoja, missä on uutena ollut tuplakaasuttimet, mutta tässä autossa ne kuuluu olla tehtaalta. Ja kaasuttimien vivustot on uudelleen sinkitty ja keltapassivoitu. Ja myöskin toi kaasuvivun varsi, mikä tuolla näkyy, niin tämä osa on myöskin sinkitty uudelleen. Se, että tämä nyt hiukan näyttää keskeneräiseltä, tämä on oikeastaan nyt koekäynnistyksen ajaksi ja akun kiinnitystä varten, niin täällä on tällaisia, näin ei kuulu olla näin. Tähän tulee sellainen puhdistin kotelo, peltinen puhdistin kotelo. Sekin oli väärä. Se oli NK-mallisesta, eli Neue-klasse autosta, mutta se oli pantu sopimaan tähän. Se näyttää hyvin oikealta. Se on sellainen musta pötkylä, mistä lähtee putket näin. Me etsittiin tähän autoon oikeanlainen kotelo, ja siihen löytyi itse asiassa tehdasuudet päädyt siihen koteloon. Valitettavasti se kotelo unohtui maalaamolle. Mä sain tänään just viestin, että tämä unohtui. Se on siellä yhden pöydän päällä, niin mä en pysty sitä valitettavasti nyt näyttämään. Mutta se on myöskin, kotelon runko on kunnostettu. Siinä oli useita reikiä, klommoja. Ne on oijottu ja kunnostettu ja pulveri maalattu. Ja kotelon päädyt on sit uudet. Nekin on myöskin kunnostettu. Ja muistaakseni kaikki sangat, millä kotelon päädyt on kiinni, on keltapassivoitu ensin ja sitten sen jälkeen maalattu mustaksi, koska ne kuuluu olla mustat ne sangat. Niin siinäkin koteloon on aika suuri vaiva nähty, että siitä on saatu siisti.
Tuo näkyy myöskin nyt hyvin tota uudelleen kunnostettu alkuperäistä johtosarjaa ja myöskin releitä. Releiden sijainnit, ne oli hyvin tarkat. Tuomas oli tehnyt sellaisen vanerin palan, missä releiden sijainti oli ikään kuin toisesta autosta kopioitu, että ne tulee takuulla oikein, niin sitä vanerin palaa, tai oikeastaan vanerin palasta mä otin teippimuotin, ja sen teippimuotin avulla porattiin reijät oikeisiin kohtiin tuonne sisälokasoon, että releet on nyt siellä, missä niiden kuuluukin olla. Ja siinä näkyy tosiaan toi jarru ja kytkinneste säiliö. Siellä näkyy pikkasen johtosarjaa. Siellä näkyy sulakekotelo, mikä on kunnostettu. Ja siinä on uusi kirkas kansi. Tässä on myöskin vain kuusipaikkainen sulakerasia. Ihan ekoissa autoissa oli vähemmän sulakkeita kuin myöhemmissä malleissa. Se on myös vähän tällainen niin kuin yksityiskohta, minkä vaan 2002 BMW-harrastajat tietää. Täällä sitten näkyy tätä osastoa. Puola me itse asiassa etsitään vielä. En muista Puolan loppunumero, mutta tämä on ikään kuin väärä Puola tähän autoon. Kukaan maalikko ei sitä tajua, tämä on oikein näköinen, mutta tässä autossa kuuluu olla tietyllä BOS-numerolla Puola. Niin sitä me etsitään vielä, me ei olla vielä sitä löydetty. Mutta muistaakseni voi jopa olla niin, että sen Puolan kuuluu olla täysin ruskea. Mutta täällä sitten näkyy vielä tätä tulipeltiä. Vilkkurelettä. Tuo näkyy taas se eristepahvi, mikä on itse asiassa täysin mahdoton vaihtaa, ellei kone ole pois autosta. Ja siinäpä pääpiirteittäin. Tuo näkyy hiukan jarruputkia. Ja katsotaan nyt vielä yleisilmettä konehuoneesta, mutta korostan vielä, että tosiaan se ilmaboksi puuttuu, niin se hiukan ulkonäkö vielä paranee, kun se ilmaboksi saadaan kiinni. Tarrotukset on uusittu. Yläpäät, suojakupit on uutta. Tolle me ei haluttu tehdä mitään tolle tyyppikilvelle, että tavallaan auton alkuperäinen tarina säilyy. Haluttiin vaan se putsata ja laittaa sellaisenaan auton, että tällaistakin olisi saanut uutta, mutta me haluttiin pitää se sellaisena kuin se autos on. Tämä seutu täältä, missä on runkonumero. Tämä oli hyvin ruosteinen tämä alue. Esimerkiksi tuossa runkonumeron vierestä mä oon peukalonpää koko sen reijän korjannut. Onneksi ei ollut mennyt ihan tuonne numeroon saakka. Ja vielä se, että mä sain korjattua sen niin, ettei se numero vaurioidu, niin selvittiin aika hyvin. Ja tässäkin tämän kuuluu olla näin, kun tämä on tehty. Eli mitattiin, monestakin kuvasta katsottiin, että miten iso neliö kuuluu olla, mutta sieltä kuuluu pohjamaali näkyä tuolta ikään kuin runkonumeroalueesta pintamaalin alta. Ja sen, itse asiassa sen maalin sävyäkin etittiin aika pitkään, mutta onnistuttiin aika hyvin. Se on nyt sen värinen ja sen kokoinen, kun se kuuluukin olla. Nämä kumiterät, mitkä tässä on, nämä on luonnollisesti uutta. Ne on liimalla kiinni täällä. Pissapojan suuttimet on vanhaa. Niitä ei ole tarvinnut uusia. Ne on vaan putsattu ja kiinnitetty takaisin autoon. Tuo näkyy nyt lisää lämmityslaitteen koteloa. Yleensä toi vesiventtiilin korva on yleensä halki. Ja esimerkiksi tätä alkupäämallin vesiventtiiliä ei meinaa löytää mistään enää. Mutta toi on tosi työläs korjata siten, että se oikeasti täyttää korkealaatuisen entisöidin kriteerit, mutta Tuomas on onnistunut tosi hyvin tässä. Ei sitä paljon näe, että se on kunnostettu. Sisusta mä en nyt sen tarkemmin käy läpi, mutta sen verran nyt sanon kuitenkin, että me tilattiin tähän muistaakseni Belgiasta monien värisamplejen jälkeen. Me tilattiin muistaakseni 7 eri vai jopa 8 eri paikasta. Matto- ja reunanauhasämplet Jenkeistä, Euroopasta, ties mistä, en edes muista kaikkea, mutta kaikki ne sämplet käytiin läpi. Valittiin lattiamatto mielestämme mahdollisimman lähelle oikeeta verraten alkuperäiseen lattiamattoon. Ja sitten kun tuote saapui, se oli väärän värinen, siinä oli väärän värinen reunanauha ja kaiken lisäksi se ei sopinut autoon. Jouduttiin näkemään iso vaiva, että saatiin se tähän autoon sopimaan vielä. Mutta aikamoisen työn jälkeen se sinne sopii. Sopii sitten loppujen lopuksi ihan kohtalaisen hyvin. Matto on tosiaan uusi. Auton penkit on vanhaa. Ne on vaan fiksattu, kunnostettu. Täälläkin on vähän nyt pölyä. Älkää välittäkö siitä. Nämä on uusia, nämä helat tänne. Ja takapenkki on alkuperäinen. Auton ovipahvit on tehdasuudet. Näitä sai vielä uutena. Täysin uudet. Tämä on tosi iso viimeistely tähän autoon. Nämä kahvat on vanhaa. Helat on vanhat. Ikkunoiden säätömekanismit on vanhat, mutta niiden koriste keskiosat on uudet. Veivit on vanhat.
Ja luonnollisesti auton sisällä kaikki ikkunoiden mekanismit, ne on irrotettu, putsattu. Iso osa osista on keltapassivoitu, kuten täälläkin näkyy. Tämä, sanotaan kumitoppari, missä on metalliset liukupinnat, ne on uudet. Ja jotenkin jostain syystä sen leveys heitti, niin mä olen teettänyt tiivistetehtaassa, tiivistefirmassa kumilevystä niin sanotut offsettipalat tuonne väliin, ne näkyy nippanappa, ettei sinne jää tyhjää väliä. Kaikki nämä on pinnotettu, toi päätyhela on uusi. Ja lukot on vanhat, mutta ne on kunnostetut. Ovenkahvojen wetke, miksi näitä nyt sanois, tällaiset kartiomaiset prikat, ne tilattiin BMW:ltä, nämä puuttu täysin. Siellä kuuluu olla tuollainen kartioprikka välissä. Mutta tosiaan ovien sisällä on kaikki kunnostettu uutta ja muuta vastaavaa. Sitten me voitaisiin mennä tänne A-pilareihin. Sen verran voitaisiin peltihommia vielä käydä läpi, että A-pilari on alkuperäinen. Mutta esimerkiksi nuo saranat, tässä on hitsatut saranat, niin me ollaan jokainen sarana irrotettu A-pilarista. Saranat on tehdasuudet, mutta ne täytyy hitsata autoon kiinni, niin ne on hitsattu tähän autoon uudelleen. Ovien topparit on upgrade-osat, ne on uudet, ovien topparien kumit on uudet, oven tiivisteet on uudet, oviaukkojen reunanauhat on uudet. Kojetaulu etittiin parempi, se oli vähän halki, niin me löydettiin tähän parempi kojetaulu, mitä tässä oli. Nämä kromisomisteet on pinnotettu uudelleen. Nämä päätykoristeet, kojetaulun yläosan päätykoristeet, ne on 3D-printattu. Ja teipattu vinyyliteipillä uusiksi, koska näitä osia ei saa mistään enää. Ja kaikki tämä verhoiluhomma. Kattoverhoilu on täysin uusi. Tämä on itse asiassa kolmas kattoverhoilu, mitä tähän autoon hankittiin. Ensimmäinen oli BMW Orkkis, mutta verhoilija teki siinä kohtalaisen mokaa ja leikkasi sen. Asentaessa oviaukon reunasta poikki, niin talven aikana, kun auto oli säilössä, niin se kattoverhoilu irtosi sieltä. Sitten me tilattiin Jenkeistä uusi kattoverhoilu, minkä jostain syystä posti ei koskaan ilmoittanut, että se saapui. Mä en tänä päivänäkään tiedä, missä se kattoverhoilu kulkee. Jossain päin maailmaa se varmaan menee tai se on palannut lähettäjälle. Mutta kolmas kattoverhoilu vihdoin saapui. Toki siitä kadonneestakin mulla on 330 vielä saamatta. En tiedä, saanko sitä rahaa koskaan, mutta tää on ikään kuin kuitenkin mun vastuullani saada tästä auton kattoverhoilusta hyvä. Ja sitten tää on tosi työläs auto kattoverhoilun osalta. Esimerkiksi täällä näkyy, että taustapeili menee tuonne kattoverhoilun alle, niin kaikki osat pitää olla siinä vaiheessa, kun verhoilu asennetaan. Ja takana normaalisti kattoverhoilu menee takaikkunan tiivisten alle, mutta tässä automallissa tämä ottaa korvausilmaa kattoverhoilun alta, niin tonne toi nurkka menee niin kuin tuolta saakka tiivisten alle ja siitä loput taitetaan kattoverhoilun. Kattoverhoilu jää ikään kuin kurkkaamaan sieltä, että se saa korvausilmaa sieltä. Kun pistetään, mä luulen, että se on, kun heitetään ovetkin kiinni, niin se tavallaan niin kuin hengittää sieltä välistä. Kaikki noi sitten on pilarien vinyylit on uusittu, reunanauhat uusittu ja muuta vastaavaa. Aurinkolipat on käytetyt, mutta period correct tähän autoon. BMW:n entisöimmässä autossa ne on sellaiset, mitä nykyään myydään, eli ne on toiselta puolelta mustat. Niitä saa edelleen tänä päivänä, mutta tässä autossa kuuluu olla koko valkoiset. Ne on pikkasen kellertävät, mutta ne nyt välttää, koska paljon tärkeämpää on se, että ne on sellaiset kuin 6-7 kuuluu olla, eikä sellaiset, että niissä on toinen puoli musta ja toinen valkoinen. Joku voi olla tästä asiasta eri mieltä, mutta auto-omistaja tahtoi, että ne on just niin kuin ne kuuluu, niin nyt ne sitten on just niin kuin ne kuuluu. Ja jos joskus tuntuu, että halutaan uudet sellaiset facelift-malliset lipat, niin ne voidaan laittaa, mutta sellaiset ei tähän autoon kuitenkaan kuulu. Tää näkyy nyt tätä kunnostettua lämmityslaitetta lisää. Ja toki tää näkyy myöskin tätä kojetaulun pellitystä. Kaikki nämä ilmaputket ja muut on uutta. Ja niin kuin näkyy, niin tästä autosta on kaikki maali aikanaan poistettu. Tää hiekka puhallettu, tai lasimurska puhallettu kauttaaltaan myöskin täältä kojetaulun alta, niin kaikki tää pelti, mitä täältä näkyy, niin on putsattu ja maalattu uudelleen, että tässä autossa ei ole pisaraakaan vanhaa maalia missään. Mutta tämä oli itse asiassa aika työläs homma tämä, kun nämä ovien saranat vaihdettiin ja asemoitiin niille paikoille, mihin se kuuluu. Tämä näkyy tätä helman saumaa. Tämä pilari ikään kuin on vanhaa, sarana on uutta, mutta esimerkiksi tuosta saumasta taaksepäin kaikki on uutta.
Täällä on sitten paljon tällaista yksityiskohtaa, kun pitää saada istumaan. Oven tiiviste kuuluu esimerkiksi. Se tulee tonne noin, sitä ei ole vielä liimattu. Kaikki pitää sopia toisiinsa. Tuo puuttuu yksi ruuvi, mutta nämäkin on pinnotettu uudelleen. Näissäkin mä tilasin uudet. Niin facelift-mallissa on sellainen tuki tässä alapultin ja tämän rakenteen välillä. Niin mä olen muokannut muistaakseni kuskin puolen tai apumiehen puolen siten, että se on early-malliin sopiva. Se toimii täysin, mutta tässä autossa kuuluu olla erinäköinen. Se, muistaakseni se on just tämä puoli, mistä mä olen leikannut palan pois, että se näyttää sellaiselta, kun 6.7. kuuluukin näyttää. Käsijarun kahva on ollut irti autosta. Käsijarun kahvan kumi on uusi. Se on puhallettu ja pulverimaalattu uudelleen. Mutta korostan edelleen, että sisustan kesken. Täällä on vähän pölyä. Täällä on vähän jaloistakin pölyä ja muuta vastaavaa. Mut kaikki tullaan viimeistelemään sitten, kun auto on valmis. Mutta meillä ei ole myöskään ihan kaikki osia tähän sisustaan vielä. Niin en keskity siihen nyt enempää, mutta pintapuolisesti nyt näitteet, mitä esimerkiksi tällainen sisustan kokoonpano sellaiseksi, että se oikeasti täyttää vaatimukset, voi pitää sisällään. Auton kromiset tai alumiiniset eloksoidut kattokoudulistat puuttuu yhä. Kuskin puoli on ihan ok, se on ollut jo koesovituksessa paikallaan. Mutta mä olen nyt sitten jo BMWltä tilannut kaksi. Autokeskuksesta BMWltä tilannut kaksi kattokoudulistaa apumiehen puolelle. Kumpikin on väärän muotoinen, ne ei sovi autoon. Jos sen asentaa tästä alaspäin paikalleen, niin se lista sojottaa tyyliin niin kuin tänne. Niin en mä tiedä, jos me lähdetään tässä taivuttaa tästä kohdasta, niin se eloksoitu pinta menee mikrohalkeamille, niin ollaan taas sellaisen tilanteen äärellä, että mä en tiedä, miten me saadaan täydellinen kattokorulista autoon, mihin edes tehdas ei pysty ilmeisesti toimittamaan riittävän korkeatasosta listaa. Niin nyt ollaan tilanteessa, mä joudun sen toisenkin listan. Mä olen kerran palauttanut listan tehtaalle. Mä sain sieltä paremman tilalle, mutta se on ihan yhtä läi. Mä en tiedä, tuliko sieltä sama lista tilalle vai tuliko sieltä vaan toinen yhtä huono. Mutta se vaikuttaa siltä, että se on taivutettu väärin päin. Ja se on nimenomaan tämä apumiehen puoleinen lista. En oikeasti tiedä, mitä sen listan kanssa tekee. Ne pitäisi kuitenkin olla hyvät ja korkealaatuiset tämän tason autossa. Meillä ei vielä sopivaa listaa tähän autoon valitettavasti ole. Auton korin saumoista voisi puhua vielä sen verran, että nämä on sellainen asia, mitä pitkään hierottiin ja selvitettiin, että ne on takulla absoluuttisen oikein. Usein näkee, että tämä sauma täällä takaluukun kannen ja valon välillä on juotettu umpeen, mutta tarkastelu on osoittanut, että sen ei kuulu olla kokonaan juotettu umpeen, vaan tässäkin autossa me tehtiin se, otettiin useammasta autosta, miten sen kuuluu olla, vanhoista kuvista, vanhoista ohjekirjoista ja muuta vastaavaa. Se kuuluu olla juotettu, mutta se juotos kuuluu loppua noin 5 milliä takapaneelin kantin alapuolelle ja loppu on näkyvissä. Ja nämä on nyt sitten, mä olen kusilangalla nämä hitsannut tai juottanut, miksi sitä menetelmää haluakaan sanoa, tänne asti. Ja loput on sitten vaan saumakitattu, kuten myös täällä. Näin se pitää oikeaoppisesti olla. Eli ei kokonaan näkyvissä, ei kokonaan piilossa, vaan osittain juotettu. Ja vastaavasti täällä etukulmassa alasauma kuuluu olla näkyvissä. Ja tässäkin on lokasaan sauma, mutta nämä kuuluu tehtaalta olla juotettu umpeen ja silitetty tämä sauma. Ja tässäkin voisi puhua vähän nyt Pemarin orkkispeltiosien laadusta. Keulapaneeli on orkkispeltiosa, lokasoja on orkkispeltiosa. Mutta tämä sauma, mikä on noin tuossa kohdassa, niin ei täsmännyt ollenkaan toisiinsa. Siinä oli kulmaero varmaan 5-10 astetta tässä kulmassa. Ja sitten ne vielä porrasti aika pahasti, että sen joutui sen nurkan kyllä rakentamaan niin kuin täysin uusiksi, että me saatiin täsmäämään ne keulapala sekä lokasoja toisiinsa. Mutta tämä yläsauma kuuluu olla piilotettu ja alasauma kuuluu olla näkyvissä. Tässä autossa on myöskin sellainen erikoinen yksityiskohta, mitä hyvin harvoissa on. Näissä Bemareissa on yleensä toi takatulipelti täysin umpinainen, mutta näissä 6-6 ja
Ilmeisesti myös 6-7 on tällaista takatulikipeltiä, missä on tällaiset kolmiomaiset reijät. Ja me luultiin pitkään, että ne on joku itse sinne leikannut, mutta sitten me törmättiin vanhoihin promokuviin vuoden 66 Münchenin autonäyttelystä, missä BMW 1666-mallinen, eli ihan ensimmäisen launch-version esittely on tapahtunut. Niissä autoissa, niissä kuvissa on takaluukku auki ja siellä näkyy nämä kolmioreijät. Mä en ole varmaan kuin kolmeen autoon törmännyt maailmassa, missä nämä reijät näkyy. Esimerkiksi siinä tehtaan 67 näitä reikiä ei ole, mutta tässä meidän autossa ne on. Eli mä olen määritellyt tämän teorian niin, että niillä on varmaan ollut sitten vielä 67-kana niitä 66 takatulipeltejä, niitä on sitten ripoteltu autoihin, miten sattuu. Mutta tämä on hyvin harvinainen yksityiskohta, joskaan sillä nyt ei kauheasti ole merkitystä, mutta tässä autossa noin kolmioreijät on. Jos tämän videon nyt katsoo joku 2002 harrastaja ja olet törmännyt noihin reikiin joskus jossain, niin kommentoi ihmeessä asiaa. No niin, siinä oli nyt. Mä luulin, että tässä tulisi lyhyt yhteenveto siitä kokonaisuudesta, mitä tällaisen auton täysin kaiken kattava entisöinti pitää sisällään. Mutta mä luulen, että tässä tuli aika pitkä video. Ja on vielä paljon asioita, mistä voisi kertoa lisää. Ihan kaikkea tähän ei nyt mahtunut. Mutta mä toivon ja uskon, että tämä kuitenkin aika monelle antoi vähän laajuutta siitä, mitä tällainen voi pitää ja mitä tällainen pitää sisällä ja miten paljon tällaisessa projektissa on asioita, mitkä pitää ratkaista. Moni varmaan miettii, että kun tällainen tehdään, niin ostetaan vaan osia, hitsataan ruosteet, ostetaan osia ja kiinnitetään ne autoon. Mutta tässäkin autossa tässä on sellaisia paikkoja, esimerkiksi ne taka-akselin kiinnityslenkit. Mä tein käytännössä varmaan puolitoista päivää niitä pelkkiä lenkkejä, niitä saatiin oikeasti sellaiset, mitkä ne kuuluukin olla. Ja kävin toisesta autosta mittaan, mihin ne kuuluu. Ja etin netistä tietoa, että miltä niiden kuuluu näyttää ja muuta vastaavaa. Ja sitten myöskin pohjan karkeuden, pohjan massan karkeudet eri kohdissa autoa, ne haluttiin, että ne täsmää. Niin niitäkin tietoja on aika paljon netistä etitty ja muista autoista katsottu, että miten ne kuuluu olla. Kuin myös ne etulattioiden etureunan vetopisteet, mitkä mä esittelin tuossa aikaisemmin. Niin nämä on sellaisia juttuja, mitkä normaalisti autos tavallisen ihmisen, tavallisen projektin kohdalla, niillä ei ole mitään merkitystä, mutta tämän tason entisöinnissä ne halutaan, että ne on kohdillaan. Niin nyt mä olen ehkä näyttänyt hiukan sitä puolta, mistä entisöinnissä yleensä ei kauheasti puhuta. Kiitos, jos katsoit videon loppuun saakka.